Skubidubidu. Ai niin, piti nähdä Steveä. Moi Maria, toin sinulle kakkua, ole hyvä. Varo, puu kaatuu. Varo, Apua. ettei kakku mene pilalle. Apua, minä varon kyllä. Apua, skeleton tulee, mene tappaa se. Menen. Hyvä Maria. Jätä kakku penkille. Ok. Hyvä. Teleportataan. Wow! Katso aarrekartta. Minä haen sen. Mennään etsimään sitä veneellä. Joo, mennään vaan. Wow. Totta tosi. Tähän päättyi Steven ja Marian tarina. Olen ylpeä näistä Stevistä ja Mariasta.